Mikä on eläkeläisten kuulokojen käyttäjien kurssiviikko ja mitä se pitää sisällään? Eläkeikäisten kuulokojen käyttäjien kurssiviikko on lähinnä kuulokojen opintoviikko, joka on järjestetty TAYSin kuulokeskuksen ja seurakuntien kuulovammaistyön kanssa. Ja tavoitteena on saada lähinnä uudet kuulokojen käyttäjät tutustumaan uuteen kojeeseensa ja oppimaan elämään sen kanssa. Mitä kurssiviikko on teille antanut? Kurssiviikko on antanut minulle hyvin paljon. Nyt minä ihan huoletta osaan käyttää tätä kojettani ja varmaan tulen pärjäämään sen kanssa niin kauan kuin se kestää. Mikä on suurin hyöty tästä kurssista? No, minä koen sen sillä tavalla, että ikään kuin sivuraiteelta pääsin taas ihmisten elävään yhteyteen, että tämä ei rajoita minua tämä ongelma, mikä kuulo tai joku muu ongelma on kohdannut.